Tervetuloa naisten korisliigan pressiin ottelussa Torpan pojat Espoo Basket Team. Pelattiin 4.11.2023. Vierasjoukkue EBT:ltä täällä Nicole Ogun sekä valmentaja Niko Helman. Kotijoukkueelta Taru Tuukkanen sekä valmentaja Niko Kuusi. Aloitetaan ensin pelaajista. Nicole Ogun, kommentit ottelusta. No, meillä ei tänään riittänyt kamppailupelaajia pelaaminen ja me ei saatu levypallot. Ei vaan riittänyt pelaaminen. Seuraavaan peliin. Just näin. Miten menette seuraavaan otteluun? No, tässä on vähän taukoa, niin pääsee harjoittelemaan ja nostetaan tasoa. Just näin. Taru Tuukkanen, semmonen tupla tänään, 30 pinnaa tauluun, niin mitä mietteitä ottelusta? No, ottelu oli siinä mielessä vähän erilainen kuin yleensä, että harvemmin tulee heitettyä noin paljon, mutta jos vastustajan taktiikka on, että ei puolusta ollenkaan, niin sitten kyllä ihan mielelläni heittelen niitä, että tietysti heittoprosenttia voi aika paljon vielä parantaa, että se sitten ensi kerralla tauon jälkeen. Mutta hyvä peli meiltä tietysti, 30 levyriä enemmän kuin vastustajalla ja 36 syöttöä ja pakotettiin vastustajan jälkeen 30 menetykseen, niin hyvin pelattiin. Just näin. Minkä luulet, että tuossa vieressä istuva Niko Kuusi antaisi teille arvosanaksi tästä ottelusta asteikolla 1-10? No Niko Kuusi on aika kriittinen ja haluaa aina parempaa, niin en usko, että tämä kävi riitti sille, niin se antaa meille 8 Miikka. 8 Miikka. Hyvä. Kiitokset pelaajille. Kiitos. Hyvä, siirrytään sitten valmentajien pariin. Pieni hetki. EBT:n Niko Helman, kommentit ottelusta. Joo, näytti siltä, että jompikumpi joukkue pelaa väärällä sarjatasolla, mutta haluaisin uskoa kuitenkin, että meidän seuraava pelikin itse asiassa on Topoa vastaan sitten 2 viikon päästä, niin haluaisin uskoa, että pystytään kilpailemaan hieman paremmin. Onhan se selvää, että tässä on 2 eri tason joukkuetta lähtökohtaisesti vastakkain, että Topo aina voittaa, mutta että tänään me oltiin kyllä siis ihan jaloissa kaikilla osa-alueilla. Ja vaikka heillä on tietysti tosi paljon kokoa, että Taru on iso ja hyvä levypallopelaaja, Carmen on sarjan paras hyökkäys levypallopelaaja, Ilmari, Tomas vaatii siis aivan älyttömästi koko ajan ekstra huomioon, niin silti ei se levypallotilanne saisi näyttää tältä, miltä se nyt näyttää ottelun jälkeen. Kyllä meidän vaan pitää kollektiivisesti pystyä paremmin toisiamme auttamaan ja kamppailemaan. Teillä ei tällä hetkellä ole yhtään ulkomaalaisvahvistuksia. Oletteko vahvistamassa joukkuettanne jotenkin vai miten etenette kauden myötä? No meidän ajatus on se, että jos me pärjätään tässä silleen, että spiritti pysyy ylhäällä näillä suomalaispelaajilla, meillä on vielä muutama suomalainen loukissa, että kun heidät saisi terveeksi, niin meillä on ihan kivasti hyviä suomalaispelaajia, että pelaajamäärän puolesta ei ole tarvetta jenkeille, mutta sitten tietysti se, että jos me ei pystytä parempaa vastusta antaa joukkueelle kuin tämä mikä tänään, että jos tätä tapahtuu liian usein, niin sitten meidän kannattaa vahvistaa joukkuetta, mutta sanotaan nyt, että ennen tätä peliä niin ollaan kyllä oltu monessa pelissä ihan samalla kentälläkin vastustajan kanssa ja pelit ovat olleet kilpailullisia. Just näin, kiitos kommenteista. Sitten kotijoukkojen topo Niko Kuusi. Kysytään nyt ensin sama kysymys kuin Tarulle. Minkä arvosanan antaisit tälle pelille teidän joukkueena 1-10 asteikolla? No, mä korotan vähän siitä Tarun 8 Miikasta, niin annetaan 8. 8! Hurja korotus. Mitkä perustelut tälle? Siis aivan nappisuoritus tietyllä tapaa siihen, että pystyttiin hyvin reagoimaan ensimmäisen neljänneksen jälkeen vastustajan tapaa puolustaa varsinkin meidän tiettyjä pelaajia. Ja aloitettiinkohan sitten toinen neljännes 10-0 vai 8-0, jonka jälkeen vastustaja oli pakotettu aika lisää. Ja muutenkin, että jos tiedettiin, että he haluaa pitää vauhtia ja tempoa, jotta tulee iholle, niin pallosta pidettiin huolta melkein loppuun asti todella hyvin, että se nyt ehkä sitten osittain plus, että ehkä tuossa lopussa, kun niin kuin Taru sanoi, että kun vastustaja makasi niin pahasti niin kyllähän se kieli niin kuin siihen pääsisi heittämään, mutta että
loppuun kohde olisi kaivannut myös enemmän joukkuehyökkäämistä siihen loppuun. Aivan. Mitäs nyt alkaa maajoukkuetauko, niin miten Torppa aikoo viettää tämän tauon? Kyllä me harjoitellaan lähtökohtaisesti ainakin jonkin verran, että se minkä verran harjoitellaan, niin katsotaan vähän tarkemmin valmennuksen kanssa, mutta kyllä tarkoitus on, että jonkin verran harjoitellaan tässä kuitenkin. Hyvä. Kiitokset kommenteista. Ei muuta kuin hyvää kotimatkaa.